Kuvittele rakennus, vaikkapa kerrostalo, hoivakoti tai hotelli, jossa sähköisiä lattialämmityksiä ohjataan perinteisillä manuaalitermostaateilla. Sähköä kuluu turhaan, lämmitys on epätasapainossa eikä omistajalla ole tietoa lämmitysten todenmukaisesta toiminnasta. Lattialämmitykset ovat tyypillisesti päällä ympäri vuorokauden täysin tarpeettomasti. Tämä kasvattaa energiankulutusta ja lisää kustannuksia. Temo Control on markkinoiden tehokkain tapa pienentää lattialämmityksen sähkönkulutusta. Palvelussa yhdistyvät etäohjattavat älytermostaatit sekä koneälyyn perustuva automaattinen lämmityksen optimointi. Keskitetysti hallittu palvelu oppii lattioiden ominaisuudet ja säätää lämmitystä automaattisesti sään, rakennuksen varaavuuden ja sähkön hinnan mukaan. Näin lattialämmityksen energiankulutus pienenee keskimäärin 50% ilman, että asukkaat huomaavat eroa. Temo Control on helppo ottaa käyttöön. Lattialämmitettyihin tiloihin asennetaan Temo-älytermostaatit ja laitteet yhdistetään Temon pilvipalveluun. Temo hoitaa koko asennusprosessin ajan kaiken asukastiedottamisesta asennuksen jälkeisiin käyttöönottokoulutuksiin. Palvelu alkaa tuottaa säästöä heti asennuksen jälkeen ja säästät takuulla joka kuukausi enemmän kuin maksat palvelusta. Saat aina ajantasaisen huoneistokohtaisen tiedon olosuhteista ja kulutuksesta sekä hälytysjärjestelmän mahdollisten ongelmien varalta helppokäyttöisestä Temo-portaalista. Temo Control. Ota yhteyttä ja aloita säästäminen heti.